pakko sanoa sulle, että musta tuntuu, että tää oli illan paras esitys. Kiitos. Susta on hyvä energia, sä otat koko lavan haltuun ja sä et kuitenkaan kohella, vaikka sä teet asioita. Se ei ole semmoista hätäilyä. Se oli hyvä esitys. Kiitos. Tää on älyttömän tiukka skaba ja sä tuut viimeisenä esiintymään aika monen hyvän esityksen jälkeen. Ja sä hallitset hermos ja saatat ton lavan käyttöön. Sun kuuluu ehdottomasti olla ensi viikolla mukana. No, se on ihan selvä homma, että jos sä et ole ensi viikolla pelissä mukana, niin se johtuu vaan siitä, että televisio on katsonut miljoona idioottia. Se oli loistava veto. Joo, toi oli tosi lähellä totuutta. Golfkausi loppui tällä viikolla Helsingin ympärillä ja toivottavasti sun kausi jatkuu. Jos se ei jatku, niin se ei johdu ainakaan siitä, että sä olisit vetänyt huonosti. Sä vedit ihan tosi hyvin. Hyvä, Pete. Kiitos. Wow.